mukavaa perjantai-päivää itse kullekin sinne YouTubeen. Tuossa putsailin vähän kaappeja, niin tämmöisiä löytyi. Mega tähtisädetikkuja, 70 senttimetriä pitkiä. 5 kipaletta. Milloinkohan mä oon tämmösiäkin ostanut? En kyllä muista ollenkaan. Joo. Tukees hyväksyttyjä. Jaha, tiimarista. Kyllä. Tämmöisiä megatähtisädetikkuja. Tiedän vaikka tuossa vähän illemmalla pimeällä tekisi pienet testit. Mitenkä ne oikein sädehtii tämmöiset 70 senttimetriä pitkät tähtisädetikut?